katsoa yksi kuva sosiaalisesta mediasta. Jere Majava, joka tutki tuossa aika varhaisvaiheessa blogeja, teki oman gradunsa blogien maailmasta, niin piirsi tuollaisen kuvan. Ja aika monet sosiaalisen median palvelut, kuten Facebook, on sellaisia, että niistä pystytään piirtämään tuommoinen verkostograafi. Se muistuttaa aika paljon ihmisen neuroverkkoja. Eli meillä on tämmöisiä synaptisia kytkentöjä henkilöstä toiseen. Ja se vaikuttaa muun muassa sen, että jos nyt jossain suunnassa on tietty pulma ja se pulma esitetään verkostolle, niin se pulma leviää ja siihen myöskin verkosto pystyy antamaan vastauksen. Se vaikuttaa myöskin sen, että jos jossain suunnassa hälistää jostakin asiasta ja pidetään meteliä, niin se meteli voimistuu. Toi Matti Apunen käytti ilmaisua median megafoni-ilmiö siitä, että miten tiettyjen yksittäisten asioiden rummutus tuolla mediassa saa aikaan semmoisen niin mittakaavavirheen, joku asia näyttää tosi suurelta. Sama tämmöinen mittakaavavirhe herkästi syntyy myöskin tuolla sosiaalisessa mediassa. Tästä oli puhetta viimeksi presidentinvaalien yhteydessä, että pelkästään Facebookia seuraamalla saattoi tuntua siltä, että Pekka Haaviston suosio oli hyvin suuri. Ja sitten erilaiset myöskin tämmöiset lieveilmiöt, kaikennäköiset kiusaaminen ja vihapuheet ja muut, niin ne saattaa levitä tuommoisessa verkostossa hyvin nopeasti. Kun minä kerron 3 ja jokainen 3 kertoo 3 ja niistä jokainen kertoo 3, niin tapahtuu tämmöinen eksponentiaalinen leviäminen. Vaikka sosiaalisella medialla on näitä huonoja puolia, niin täytyy sitten aina muistaa, että jos tänä päivänä keksittäisiin puukko, niin se varmaan kiellettäisiin, koska sillä voi tappaa ihmisiä. Okei, sosiaalinen mediakin on ihmisen käsissä sekä hyvä että paha.